Tervetuloa kaikille. Tässä videossa puhumme siitä, miten opit puhumaan sujuvasti suomea. Jotta puhuisit sujuvasti, sinun on ajateltava suomeksi. Näytän sinulle, miten se onnistuu askel askeleelta. Videon lopussa katsot peiliin ja sanot, nyt osaan puhua suomea ilman ajattelemista, joten kuuntele loppuun asti. Haluan kysyä sinulta jotain. Kuinka monta tuntia olet jo opiskellut suomea? Opiskelet paljon, mutta suomesi ei kuulosta sujuvalta. Kuinka monta sanaa olet oppinut? Opit uusia sanoja joka päivä, mutta ne eivät tule mieleen, kun puhut. Ajatuksesi pysähtyvät. Sanat katoavat, pääsi jumittaa. Ei siksi, että olisit tyhmä, ei siksi, että olisit huono suomessa, vaan siksi, että aivosi ovat treenaamattomat. Sinun on alettava ajatella suomeksi. Tämä on totuus, jota kukaan ei ole kertonut sinulle. Et opi käyttämään aivojasi kuten suomalainen puhuja. Luit, katsot, kuuntelet, mutta et harjoita ajatteluasi. Siksi mikään ei muutu, siksi pysähdyt, siksi menetät itseluottamuksesi, kun haluat puhua. Suomi ei ole vain suussasi. Suomi on päässäsi, ajatuksissasi, keskittymisessäsi. Sinun on harjoitettava tätä, jotta mikään ei tuntuisi puuttuvan. Mutta tänään tämä on toisin. Tämä video ei ole tylsä kielioppitunti. Tämä on aivojen harjoittelua. Pysäytämme pelkosi, herätämme ajatuksesi. Teemme suomestasi sujuvaa askel askeleelta ja ei, sinun ei tarvitse olla täydellinen. Et tarvitse aksenttia. Et tarvitse kalliita kursseja. Tarvitset vain 5 minuuttia päivässä oikean harjoitteen ja rohkeutta ajatella suomeksi, vaikka se aluksi tuntuisi oudolta. Silloin tulet sujuvaksi. Tämä on video, jonka olisin toivonut itselleni. Tämä on totuus, jota opettajasi ei koskaan kertonut sinulle. Nyt on sinun hetkesi. Lopeta vain suomen oppiminen ja aloita suomeksi ajatteleminen. Aloitetaan. Kaikille, jotka eivät vielä tiedä, meillä on tekstityksiä monilla kielillä. Käytä niitä, jotta ymmärrät joka sanan ja pystyt seuraamaan paremmin. Jos kielesi ei ole vielä mukana, ilmoita meille. Lisäämme sen mielellämme. Mistä maasta katsot tätä videota? Kirjoita se kommentteihin. Haluamme lukea sen. Jos pidit näistä vinkkeistä, tykkää videosta ja jätä mukava kommentti. Se näyttää minulle, että harjoitteleminen auttaa ja motivoi minua tekemään lisää videoita sinulle. Odotan innolla viestejänne. Luku 1. Miksi mielesi pysäyttää sinut? Ajattelusi määrittää, miten puhut. Jos mielesi on hidas, myös suomesikin on hidasta. Jos aivosi epäilee, myös äänesi epäilee. Kun ajattelusi on selkeää, virtaavat lauseesi kuin musiikki. Tämä on totuus, jota kukaan ei ole kertonut sinulle. Et puhu paremmin, jos opettelet vain kielioppia. Puhut paremmin, kun harjoitat ajatteluasi. Aivosi ovat kuin lihas. Kun käytät niitä usein, ne vahvistuvat. Kun et harjoita niitä, ne pysyvät heikkoina. Monet suomen oppijat ymmärtävät sanat, mutta heidän päänsä toimii liian hitaasti. Se kääntää, tarkistaa, pysähtyy. Ja sillä aikaa lauseesi on jo menetetty. Aivoillasi on hyvä tarkoitus, mutta ne tekevät liikaa. Ne haluavat olla oikeassa, täydellisiä, varmoja. Mutta kun ne miettivät, menetät hetken puhua. Siksi tunnet olevasi jumissa.
Siksi pysyt hiljaa, vaikka tiedät kaiken. Siksi lause ei tule, kun tarvitset sitä. Se ei johdu älykkyydestäsi, se johtuu ajattelutottumuksistasi. Aivosi ovat vielä vanhassa kielessäsi. Ne ajattelevat kaavoissa, eivät kuvissa. Ne haluavat kääntää, eivät reagoida. Sujuva puhuminen ei vaadi käännöstä. Se vaatii nopeutta, reagointia, luottamusta. Sinun on aloitettava ajattelusi muuttaminen suomeksi, askel askeleelta. Sinun on opetettava aivoillesi, kuinka käsitellä sanat suoraan suomeksi. Se on harjoittelua, se on keskittymistä, se on päivittäistä harjoittelua. Voit ohjelmoida aivosi uudelleen. Kuten kuntosalilla treenaat kehoasi, voit treenata ajatteluasi täällä. 5 minuuttia päivässä. Ei stressiä, ei paineita, vain harjoittelua. Tulet näkemään, joka päivä pääsi toimiin nopeammin, ajatuksesi selkenevät, suomesi tulee luonnolliseksi. Kun puhut, aivosi ei enää pysähdy. Se reagoi, virtaa, toimii. Tämä on se hetki, kun et enää etsi sanoja. Ne tulevat itsestään. Ajattelusi toimii suomeksi. Äänesi seuraa. Itseluottamuksesi kasvaa ja juuri sitä rakennamme nyt yhdessä. Luku 2. Päivittäinen ajatusharjoittelu. Aivosi oppivat vain harjoittelemalla. Jos haluat niiden reagoivan automaattisesti suomeksi, sinun on harjoitettava niitä joka päivä. Ei tuntikausia, vaan säännöllisesti. Vain 5 minuuttia päivässä voi muuttaa ajatteluasi. Ei ole kyse monista tunneista, vaan toistamisesta. Tavoitteesi ei ole olla heti täydellinen. Tavoitteesi on, että pääsi tottuu Suomeen. Joka päivä pieni pala. Näin ajattelu suomeksi muuttuu normaaliksi, ei vaikeaksi. Kuvittele aivosi lihaksena. Kun liikutat sitä, se kasvaa. Jos et käytä sitä, se pysyy heikkona. Siksi harjoittelemme lyhyesti, mutta usein. Tässä on suunnitelmasi. Askel 1. Lämmitä ajatuksesi. Lue lyhyt lause suomeksi ja sano se mielessäsi 3 kertaa ilman kääntämistä. Esimerkiksi, tänään opiskelen suomea. Ajattele se, älä puhu sitä. Tunne merkitys, älä kielioppia. Askel 2. Reaktiokoulutus. Kuuntele lause ja vastaa heti suomeksi, vaikka se olisi vain yksinkertainen sana. Tavoite on reagoida nopeasti, ei olla oikeassa. Askel 3. Kuvakoulutus. Näe mielessäsi kuva, esimerkiksi muki, ja sano heti suomeksi. Muki, juon kahvia, se on lämmin. Näin opit ajattelemaan kuvina, et käännöksinä. Askel 4. Kielen virtaus, harjoittelu. Sano yksinkertaisia lauseita hiljaa tai ääneen peräkkäin, kuten pieni tarina. Nousen ylös, teen kahvia, menen töihin. Toista ne 3 kertaa aina vähän nopeammin. Tämä harjoitus kestää 5 minuuttia. Mutta kun teet sen päivittäin, aivosi muuttuu. Ajattelet nopeammin. Käännät vähemmän. Tunnet olosi varmemmaksi. 5 minuuttia päivässä se ei ole paljon. Mutta aivosi tarvitsee vain 1. Toistamisen. Joka päivä. Lyhyt, yksinkertainen, aidosti. Et tarvitse opettajaa, kirjaa, suurta järjestelmää. Vain itsesi, äänesi ja 5 minuuttia. Kun teet tämän, huomaat. Pääsi alkaa ajatella automaattisesti suomeksi, ja silloin puhuminen on helppoa.
Luku 3. Ajattele kuin äidinkielenään puhuva. Sujuva puhuminen ei ala kieliopista, vaan ajattelustasi. Äidinkielenään puhujat eivät mieti jokaista sanaa, he reagoivat. He ajattelevat pienissä ryhmissä, kuvina, tilanteina. He näkevät jotain ja sanovat heti sanan ilman käännöstä. Tämä on avain. Kun ajattelet suomeksi kuten äidinkielenään puhuva, sanat tulevat itsestään. Monet suomen oppijat ajattelevat liikaa. He etsivät oikeaa sanaa, tarkistavat kieliopin, kääntävät jokaisen lauseen, ja juuri tämä pysäyttää sujuvuuden. Äidinkielenään puhujat ajattelevat kielen rytmissä, eivät säännöissä. He eivät sano, minun täytyy rakentaa lause oikein. He sanovat vain, mitä tuntevat. Näin syntyy oikea virtaus. Jos haluat puhua sujuvasti, sinun on muutettava aivojasi tähän rytmiin. Sinun on opittava ajattelemaan ryhmissä, ei yksittäisissä sanoissa. Esimerkki. Ei mitä teet sinä, vaan mitä sinä teet. Kuin ääni ajatus. Ei menen nyt kotiin, vaan menen nyt kotiin. Se kuulostaa musiikilta, koska ajattelu on yhdistetty. Harjoittele tätä joka päivä. Ota 3 lyhyttä lausetta ja puhu ne päässäsi kuin musiikki. Esimerkki. Mitä kuuluu? Olen kohta siellä. Minulla ei ole aikaa. Toista ne 3 kertaa. Ajattele ne päässäsi, sitten sano ne ääneen. Tunne, miten ne virtaavat. Näin koulutat aivosi yhdistämään sanat. Tee tämä pienillä ryhmillä. 3-6 sanaa, ei enempää. Puhu ne nopeasti, luonnollisesti, ilman taukoja. Huomaat, että pääsi reagoi eri tavalla. Se ei enää ajattele sana sanalta, vaan kielen rytmissä. Tämä on oikeata ajattelua suomeksi. Kun ajattelet näin, kieli tulee automaattisesti. Näytät itse varmemmalta, luonnollisemmalta ja rennommalta. Tarvitset sujuvuutta, et täydellisiä sanoja. Jos harjoittelet tätä päivittäin, aivoistasi tulee hiljaisempia, ajatuksesi nopeammiksi ja suomesi eläväksi. Sujuva ajattelu tuo sujuvaa puhumista. Luku 4. Harjoittele aivojasi ja tunteitasi yhdessä. Ajattelusi ja tunteesi kuuluvat yhteen. Jos olet hermostunut, pääsi ajattelee hitaammin. Jos pelkäät, aivosi sulkeutuvat. Siksi estyt puhumasta, ei siksi ette tiedä sanoja, vaan koska pääsi pelkää virheitä. Aivojesi on löydettävä rauha, luottamus ja energia reagoidakseen sujuvasti. Kun harjoitat ajatteluasi, sinun on myös harjoitettava tunteitasi. Aivosi kuuntelevat mielialaasi. Jos ajattelet en pysty tähän, se pysähtyy. Jos ajattelet tämä onnistuu, se avautuu. Siksi harjoittelemme molempia. Ajattele ja tunne suomeksi. Askel 1. Puhu tunteella. Sano yksinkertaisia lauseita tunteella. Esimerkiksi olen iloinen. Olen väsynyt. Olen ylpeä. Tunne lause. Äänesi ja pääsi yhdistyvät. Askel 2. Puhu kuin näyttelijä. Kun harjoittelet, älä ole vain oppilas. Ole esiintyjä. Sano sama lause eri tunteilla. Ilo, viha, yllätys. Näin aivosi oppivat reagoimaan nopeammin ja ajattelemaan vähemmän. Askel 3. Liike. Nouse ylös. Elehdi. Liiku.
Kun liikutat kehoasi, aivosi toimivat paremmin. Puhuminen ei ole kuin istumista. Puhuminen on energiaa. Askel 4. Luottamus. Sano hiljaa itsellesi, voin tehdä virheitä, opin, kasvan. Nämä ajatukset vapauttavat aivosi. Pelko sulkee, luottamus avaa. Harjoittele 5 minuuttia päivässä. Minuutti tunteella, minuutti liikkeellä, minuutti toistolla, minuutti peilin edessä, minuutti hymyillen. Näin harjoitat aivojasi ja sydäntäsi yhdessä. Sitten et vain ajattele suomeksi, vaan tunnet myös suomeksi. Ja se on hetki, jolloin tunnet olevasi vapaa puhuessasi. Luku 5. Aivosi rakastavat toistoa. Aivosi oppivat toistamisen kautta, mutta eivät tylsän toiston kautta. Jos sanot samat lauseet aina samalla tavalla, pääsi sammuu. Viisas toisto tarkoittaa, että muutat jotain joka kerta. Aivosi tarvitsevat vaihtelua, tunnetta ja huomiota vahvistuakseen. Sinun ei tarvitse oppia 10 tuntia päivässä, vaan oikein toistaa. Toisto on kuin ajattelun harjoittelua. Se rakentaa nopeutta, luottamusta ja reagointia. Joka kerta kun toistat lauseen, aivosi toimivat nopeammin. Se tarvitsee vähemmän aikaa löytää sanat. Se ajattelee sujuvammin. Mutta vain, jos harjoittelet tietoisesti. Tässä on suunnitelmasi. Taso on 1. Ajattele hitaasti. Sano lause päässäsi aivan rauhallisesti ja selkeästi. Esimerkki. Opiskelen suomea joka päivä. Tunne jokainen sana. Taso on 2. Ajattele normaalilla nopeudella. Toista sama lause 3 kertaa sujuvasti ilman taukoja. Taso on 3. Ajattele tunteella. Sano se kerran iloisesti, kerran vakavasti, kerran ylpeänä. Näin harjoitat aivojasi ajattelemaan joustavasti. Taso on 4. Ajattele nopeasti. Yritä sanoa lause nopeammin ilman virheiden pelkoa. Pääsi reagoi. Taso on 5. Käytä sitä arjessa. Sano samaa lausetta eri tilanteissa. Kun olet väsynyt, kun olet ulkona, kun puhut jonkun kanssa, näin lauseesta tulee osa todellista ajatteluasi. 5 minuuttia, 5 tasoa, 1 tavoite. Automaattinen ajattelu. Älä toista muistamisen vuoksi. Toista muuttaaksesi. Jokaisen toiston myötä ajatuksesi kirkastuvat, nopeutuvat ja vahvistuvat. Pääsi oppii reagoimaan heti. Näin rakennat todellista sujuvaa ajattelua. Ei stressin kautta, vaan viisaan toiston kautta. Luku 6. Ajattelusi viimeinen totuus. Jos et harjoita aivojasi, pysyt paikallasi. Voit katsoa 100 videota lisää, opiskella enemmän kielioppia, mutta ilman päivittäistä ajattelua suomeksi mikään ei muutu. Ymmärrät, mutta et puhu. Kuuntelet, mutta et reagoi. Haluat puhua, mutta pääsi pysyy hiljaa. Monet oppivat vain silmillään ja korvillaan, mutta eivät päällään. He tietävät paljon, mutta ajattelevat väärällä kielellä. Ja niin he hukkaavat vuosia. Sinun ei tarvitse uutta kirjaa, uutta sovellusta, täydellistä menetelmää. Tarvitset päätöksen ja harjoittelun. 5 minuuttia joka päivä tietoista ajattelua, rohkeaa puhumista. On 2 oppijoita. Ensimmäinen oppii passiivisesti.
Hän kuuntelee, kirjoittaa muistiin, katsoo videoita, mutta ei koskaan harjoittele. Toinen oppii aktiivisesti. Hän ajattelee ääneen, toistaa, harjoittelee tunteella, tekee virheitä, mutta kasvaa. Passiivinen oppii tietoa. Aktiivinen rakentaa reaktiota. Sinun on päätettävä, kumpi haluat olla. Odottamisen aika on ohi. Aivosi ovat valmiit. Sinulla on kaikki, mitä tarvitset. Nyt sinun on käytettävä sitä. Lopeta piiloutuminen. Ajattele ääneen. Ajattele nopeasti. Ajattele suomeksi. Sinun ei tarvitse lupaa. Tarvitset rohkeutta. Jokainen virhe on harjoittelua. Jokainen ajatus merkitsee. Kun muutat ajatteluasi, muutat suomeasi, sano se ääneen, ajattelen suomeksi, reagoin suomeksi, olen valmis. Tästä päivästä lähtien harjoitan aivojani joka päivä. Lopetan kääntämisen. Alan ajatella. En ole enää oppilas, olen puhuja. Uusi suomen kieltäminen alkaa, ei kirjan vaan pään kautta. Ja nyt se alkaa sinussa.